Kyllä, ja myös osittainen työskentely omalla kielellä on äärettömän tärkeää myös koko henkilöstölle. Niin MEPille, MEP-edustajille se, että pystytään esimerkiksi sääntöjä lukemaan omalla kielellä on merkittävän tärkeää, koska kaikkialla meillä on useita eri kieliä ympäri EU:n aluetta ja vielä enemmän sit koko Euroopassa, niin se on äärettömän tärkeää. Ma arvan, et see on väga oluline, sest niimoodi meie demokraatia Euroopa Liidus töötab, et kõigil olenemata sellest, mis keelt nad räägivad ja kuidas nad võõrkeeli oskavad, on ikkagi võimalus osaleda poliitika tegemises ja saada valituks näiteks. Sì, perché ognuno deve avere il diritto di poter parlare la propria lingua all'interno dell'Unione Europea. Pensavo ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό οι εκπρόσωποι μιας χώρας να γνωρίζουν την γλώσσα του λαού, ώστε να μπορούν σε ένα βαθύτερο επίπεδο να μπορούν να καταλάβουν τις ανάγκες του λαού, να μπορούν να τους εκπροσωπήσουν και γενικότερα δίνει στο λαό την νιώθει την εμπιστοσύνη ότι πραγματικά τους εκπροσωπούν.